Tässä ihan lyhyt kertaus, miten opit nussimaan oikein ja kovaa. Ikävien tulehdusten ja tautien välttämiseksi kannattaa kusivehkeet pestä ensi huolellisesti. Rankkaan seksiin tottuneille suosittelemme kulliupottamista terpettipulloa ja pillun nuohoamista Ekina Forssessa liotetulla pullorassilla. Aloittelijat voivat tyytyä ihan tavalliseen vesijohtovetiin. Mikäli haluat nussimisesta miellyttävän kokemuksen molemmille osapuolille, tulee ottaa huomioon 2 asiaa. Kyrvän olisi syytä olla pystyssä tai ainakin kova. Pillu puolestaan saisi olla vittulivan liukastama, mutta ei liian litiläti märkä, jolloin orgasmi aiheuttama kitka jää liian vähäiseksi. Kullin saa näppärästi pystyyn torppaamalla sen juurta myötä.